No se on terve. Tänään kello 19 perjantai mennään. Turkki vastaa Suomi. Suomi on ikinä hävinnyt Turkille vieraissa. Uskomaton rekordi, jos toivottavasti pidetään tänään kiinni. Mä päätin jo, että me halutaan vähän lisäjännitys tähän matsiin, joten jaetaan Mobilbetin kanssa parikymmentä euroa pelirahaa. Osallistut seuraavalla tavalla. Vastaa tuohon YouTuben kommenttikenttään tuonne alapuolelle, että missä ajassa nähdään ottelun ensimmäinen kulmapotku. Ja se, joka arvaa kaikista lähemmäksi, voittaa 20 euroa pelitililleen. Seuraavaksi vähän vinkkiä vielä mukaan. Jahas. En minä ainakaan näe yhtään mitään syytä sille, miksi Suomi tänään voittaisi. Näin sen ure joskus tokaisin. Ja kummasti tuo lausahdus kestää aikaa, sillä tässä Turkki-matsialla niin Suomen kerroin kertoo olennaisen. 8,75. Markkinat ei usko Suomen voittoon. No, minä uskon. Aasialainen handicap 1,25. Tämä meinaa siis sitä, että vaikka Turkki voittaisi maalillakin, niin meidän veto-osuus entää puoliksi. Aluksi mietin tähän matsiin, että iskisin ihan underi kehiin, mutta alle 2,5 maalia, jos me katsotte, niin kerroin noin 1,60. Mun mielestä ei ihan riittävä. Voisin ottaa talteen noin niin kuin viihdevetona, mutta en näkisi itse tuon aasialaisen parempana. Matsista sen verran, että nyt mennään tosiaan Kanerva-alaisuudessa. Kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Oma pää pidetään puhtaana ja luotetaan vastaiskuihin. Pöljänä päivänä sieltä pohjanpallo tai pukki voi tehdä se ratkaiseva pystyjuoksu. Mutta kyllähän tässä nyt etukäteen lähtökohdat on isäntien hyväksi. No, Suomella on hyvä vierasrekordi ollut Turkkiin vastaan. Toivotaan, että se pysyy myös sellaisena. Kaikki on mahdollista, mutta ei tässä nyt kannata liian optimistinen olla. Kannattaa muistaa, mitä Nurmela aikoinaan sanoi.